Morjesta kaikille. Tervetuloa seuraamaan uutta ohjelmasarjaa, jossa käydään läpi AutoHifin asennustekniikoita. Mä oon Hirvosen Joni ja tuun teille näyttämään näiden ohjelmien myötä, niin miten AutoHifi-asennuksia tehdään. Mun tekotapa ei välttämättä ole se yksi ja ainoa. Jokaisella tekijällä on oma tapansa, mutta näistä voi saada aika hyvä inspiraatio hommissa. Itselläni on noin 20 vuoden kokemustausta AutoHifin parista, josta sitten 13 vuotta on mennyt kilpailutoiminnassa ja oman yrityksen pyörittämisessä, joten pikkusen kokemustakin alkaa olla. Ja moni on varmaan tutustunut meikäläiseen tuolla AutoHifin kilpailupiireissä, kun on Emma Finlandin kisoissa käynyt pyörimässä vuosien verralla aika monta kertaa. Mutta ei mitään, ei pitemmittä puhetta. Lähdetään katsomaan, minkälainen ohjelma saadaan aikaan. Tämän nimi on Hirvosen hallilla. No niin, ja tosiaankin Hirvosen hallilla tänään niin aloitellaan tämmönen uusi ohjelmasarja. Ja jotta me päästään noihin AutoHifi-juttuihin käsiksi, niin jonkunnäköiset perustyökalut pitäisi löytää sen asentajan pakista. On tietysti hankala aina muistaa kertoa kaikki työkalut, mitä juuri sinä tulet tarvitsemaan. Mutta ainakin sellaiset perusjutut, että mitä olisi hyvä sitten sinne omaan pakkiin olla, että pystyy sitten asentelemaan näitä hommia. Kaikkia ei välttämättä ole pakko ostaa. Että tekotapoja on monia ja fiksu keksii kyllä aina jonkun toisen työtavan tehdä, mutta mä nyt esittelen vähän sitten, mitä mun pakista voisi löytyä sitten. No niin, ekana tietysti kun touhutaan autojen sisällä, niin autoissa on vähän aina hämärää, jos ei ole kunnon valaistusta, niin totta kai taskulamppu tai otsavalo, niin ne on ihan ehdottomat AutoHifistin työkalut, että nähdään mitä tehdään. Ei tarvii arpoa, että onkohan siellä paneelin takana ruuvi vai eikö ole. Taskulamppu ja otsavalo on aika hyvin. Niin. AutoHifistä ei tee mitään ilman kyniä. Pitää olla kirjaamassa jotain juttuja ylös, tai sitten jos tehdään jotain paneeleita, niin tarvitaan aina kynää. Sitten kun ruvetaan irrottelemaan paneeleita, ja koska monestikin ei pääse vaihtamaan kaiutinta silleensä, vaan että otetaan joku ritilä irti tai pikku juttu irti, että saadaan vaihdettua ne kaiuttimet, joudutaan purkamaan ovipahvia tai jotain paneeleita, niin on hyvä pakista löytää sitten tämmöisiä irrotustyökaluja. Näitä on monesti myytävänä semmoisena pakettina, että on montaa erilaista. Sitten voi olla oma tekemiä irrotustyökaluja. Tietysti kannattaa aina miettiä, jos tekee metallista jonkun, että se tekee helposti naarmua. Että näitä ei kannata sitten käyttää semmoisessa, missä maalipintaa on lähettyvillä. Muovi on siitä hyvä, että se ei heti naarmuta maalipintaa, antaa vähän myötä. Mutta tämmöisiä työkaluja kannattaa sinne myöskin olla. Mattopuukko. Monesti tarvitaan mattopuukkoa kaikkien vaimennusmateriaalien leikkaamiseen ja ynnä muuhun juttuihin. AutoHifistin hyvä työkalu on myös pieni meisseli. Monet nauraakin aina, että se on jo omasta takaa. Sitten kun on AutoHifisti, niin ei tee minkäännäköisiä näin sanottuja karvapersen liitoksia, vaan liitokset tinataan aina kun pystytään. Mulla itselläni on käytössä akkukolvia. Nämä on aika mennyt eteenpäin teknologia, että näiden kanssa aika hyvin pärjää tuolla hommassa. Sitten meillä on ollut aikaisemmin ennen tätä niin kaasukolvi käytössä. Näissä on vaan vaarana vähän sen se, että voi sitten kärventää vähän sen ympärillä olevia juttuja. Mutta nämä on semmoisia käteviä kolveja, millä voi autossa helposti touhuta. Kunhan muistaa varoa, että ei sulata mitään ympäriltä. Totta kai sitten tinaa. Eli tehdään liitokset hyvin. Siitä lähdetään. Sitten, että liitokset saadaan sitten suojattua, niin voidaan käyttää totta kai liimakutistesukkaa, mikä on todella hyvä. Mutta sitten aina ei joka paikkaan tarvii välttämättä sitä liimakutistesukkaa olla tai vantukutistesukkaa olla laittamassa, niin silloin voidaan käyttää eristysteippiä. Eristysteippi on
mitä me käytetään, ihan tämmöistä kangaspintaista eristysteippiä, toisin sanoen lätkäteippi. Sitten totta kai, kun piuhojen kanssa touhutaan, tarvitaan erilaisia pihtejä. Sivuleikkurit, ihan ykkösjuttu, mitä tarvitaan. Stripperit, eli voidaan kuoria johtojen päältä risteitä, tosi kätevät. Ja sitten näistähän on sitten yhdistelmäpihtejä olemassa, eli millä pystyt katkaisemaan vähän paksumpiakin kaapeleita. Ja sitten tässä samassa on myös stripperit, että pystyy sitten kuorimaan johtoja helposti. Sitten tarvitaan tietysti nippusiteitä, että saadaan piuhat nätisti laitettua paikalle, että ne ei jää sinne repsottelemaan. Autohifistin työkaluihin kuuluu yleismittari. Tämmöinen yleismittari tuolla kaupassa, niin se on kympin sijoitus. Semmoinen kannattaa olla ihan jokaisella tallilla. Jos ei ole, niin äkkiä ostamaan. Näillä pystyy tekemään aika paljon aikaa säästäviä juttuja siinä mielessä, että jos mietitään, että mikä tässä on vikana, niin kaivetaan tämmöinen esiin ihan ekana ja ruvetaan katsomaan sitten, että mikä siellä on vikana, että onko jännitteet kondiksessa ja muut. No, jokaisella tallilla pitää olla sakset. Kuusiokolo avainsarja. Ja näistä avainsarjoista, jos nyt mennään eteenpäin, niin kärkisarjat, eli jotta me päästään purkamaan autojen paneeleita, laittelemaan ruuveja kiinni, niin totta kai meillä pitää olla kärkisarjat, että me saadaan ruuvit kiinni. Näitä on olemassa erilaisia sarjoja. Mulla itselläni on tämmöinen käytössä, missä löytyy myös meisseli sitten tähän kärkijuttuun. Ja sitten tässä on vähän pitempiä kärkiä, niin näiden avulla pääsee vähän sen syvempiin koloihin myöskin. Jokaisessa tietysti ei ole tämmöisiä pitempiä kärkiä, niin sitten kannattaa olla kärkien pitimiä näitä, niin parikin kappaletta, sillä jotkut ruuvit noissa ovipahveissa ja tämmöisissä on tosi syvällä, niin tällä pääset sitten syvältä ottamaan. Ja ruuvivääni, ihan näitäkin on laidasta laittaa, ihan parilla kympillä saa jo jonkunnäköisen ruuvivääntimen. Säästää aikaa ja tosi paljon vaivaa siinä, ettei tarvitse käsi olla jokaista ruuvia pyörittelemässä. Nämä on hyviä. Porakone. Porakoneella totta kai pop-niittejä otetaan pois, porataan reikää, bla bla bla. Mulla onkin tässä kiinni sitten yksi hyvä työkalu, on tämmönen kuusiterä. Eli tällä pystyy poraamaan sen kokoisen reijän kun haluaa, niin samalla terällä ja ei tarvi olla terää vaihtamassa tai muuta. Ja sitten totta kai olla hyvä tämmönen raspi. Eli porakoneen istukkaan laitettava raspi, millä saat sitten puhistettua metallipinnat puhtaaksi kaikista maakaapeleiden liitoksista ja saa niistä hyvät sitten liitokset aikaiseksi. Totta kai sitten Autohifistin yksi kultaisista työkaluista löytyy niin vaimennusmattorulla, eli asennusrulla, millä voi telata vaimennusmattoja peltipintoihin kiinni sillä tavalla, että ne pysyykin siellä. Ei tarvi olla hankaamassa millään kädellä tai muuta. Tämmöinen on kans parinkympi sijoitus suurin piirtein, halvemmallakin saa. Sitten totta kai mittanauhat. Ja vaikkei nyt mitään hiusten halkomishommaa tehäkään, mutta tehdään tarkkaa hommaa, niin työntömitta. Ja mielellään työntömitassa, niin annan vinkin, niin kannattaa ostaa metallinen työntömitta. Sillä tällä voidaan tehdä myöskin merkintöjä ja kaikkea tämmöisiä. Me käytetään tätä vähän se ehkä, jos joku metallimies näkisi, kun jotain puuta merkkaa tälle, niin se voisi suuttua, mutta meidän tallihommaan tämä on hyvä. Ja totta kai joskus joutuu vähän kiinnittelemään jotain juttuja ja silleen se häppii sen, niin kuuma liima pyssy. Eli ihan monelle varmaan ihan perusjuttuja kanssa. Kuuma liima pyssy ja siihen tietysti kuuma liimaa sitten, kun sitä itse käytetään Rapidin Pro-sarjan kuuma liimaa kestää vähän enemmän lämpöä ja on aika hyvä. Mutta siinä on nyt semmoinen niinku asentajan pakin sisältö, mitä voitaisiin kuvitella, että tarvitaan aika useasti noita työkaluja. Kaikkia ei tullut varmaan nyt mieleen tuossa heittää, mutta käydään niitä sitten läpi eteenpäin. Sitten kun mennään jatkossa eteenpäin, mennään vähän sen, niin tullaan tekemään
puusta sitten vanerista kaiken näköisiä juttuja, niin käydään semmoisia työkaluja läpi, mitä voisi tarvita sitten niissä hommissa, kun tehdään supparilaatikoita tai kaiutiadaptereita tai tämmöisiä. Niin ihan helpohan tietysti on olemassa mittanauha, mikä käytiinkin läpi, mutta sitten tämmöinen teräsviivain. Tällä saa aika paljon kaiken näköisiä tehtyä muotoja ja mitattua suoraan ja muuta. Että toi on aika hyvä. Ja suorakulmiot. Meillä on käytössä iso suorakulmio, helpottaa tosi paljon. Ja sitten ihan normaali suorakulma. Harppi. Saadaan vähän se ehkä hahmoteltua jotain tuota ympyröitä ja muuta. Tässä Los Patentus. Eli kuulakärkikynä teipattu vielä hommissa, saadaan sitten piirrettyä. Sitten totta kai kun puuhommia tehdään, niin tarvitaan monesti kuviosaha. Kuviosahoja on akkukäyttöisiä. Ja sitten on ihan tavan liityskaapelilla olevia. Ei ole väliä. Kunhan saadaan sahattua, niin ei tarvitse olla kalleimmasta päästä ne käsin. Ja ohjelmasarjassa kun mennään eteenpäin, niin mä tuun näyttää teille myös kikkoja sitten, millä saat nopeasti viimeisteltyä niitä paneeleita sillä tavalla, että niistä saadaan nopeasti tehtyä siistejä. Ei ole ihan kantikkaita kaikki ja pikkusen semmoista niin kuin, että viimeisteltyä hommaa, niin ei ole iso sijoitus, niin olla käsiyrsi. Eli ihan tämmöiset on aika edullisia tuolta ostettuna. Tällä saa aika nopeasti tehtyä kaikkea kivaa noihin paneeleihin. Näihin on erilaisia teriä ja näiden käyttöä katsotaan sitten tulevaisuudessa vähän enemmän. Mut tämmöisillä työkaluilla niin pääsee jo aika hyvin alkuun. Ja ei ole yhtä ja oikea tapaa tehdä näitä hommia, vaan jokainenhan voi tehdä ihan juuri semmoisilla työkaluilla kuin haluaa. Mä oon yrittänyt tehdä aina semmoisella työkalulla, millä saat nopeasti tehtyä sen hyvän lopputuloksen. Siinä säästetään aikaa ja monesti sillä viimeistelyn laatukin on parempi silloin, kun on hyvät työkalut. Joo, ei mitään. Tämmönen on ohjelma meille ja Hirvosen tallin jakso seuraavassa osassa, niin lähdetään heti asentelemaan vähän autohifiä ja menisin, että voitaisiin katsoa ihan ensimmäisessä jaksossa vähän sen, miten tuommoisen uuden auton kaiutin sarjat vaihdetaan oviin. Ja sitten todennäköisesti seuraavassa jaksossa lähdetään vielä laajentamaan sitä kaiutin päivitystä tähän autoon. Mutta lähdetään tästä liikkeelle ja katsotaan minkälaista hommaa me saadaan aikaiseksi tässä tulevaisuudessa. Laittakaa mulle viestiä tulemaan, mitä haluaisitte nähdä tällä ohjelmassa ja olisiko niin kuin jonkunnäköisiä idiksiä ja muuta. Jonkun verran tulikin siinä alussa, kun me puhuttiin, että tämmöinen ohjelma olisi tulossa, niin porukka heitteli jo sinne vähän ideoita, että mitä kannattaisi tässä ohjelmassa käydä läpi. Niin mä lueskelen niitä ja pistäkää palautetta vaan tulemaan, niin katsotaan jatkossa eteenpäin, mitä tehdään. Mutta ei mitään. Kiva, että tulit katsomaan tätä ohjelmaa ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa, missä ruvetaan hommiin. Ei muuta kuin tää on Hirvosen hallilla.